mä nyt maistan eri juttuja ja mä avaan lollin. Okei. Ekana meillä on tämmönen fruit rolls. Okei. Avataan se. Okei, tämmöset ne on. Okei, nyt maistettaisiin. Onko hyvä makuista? Joo, tää on ihan... No... 3/5. Okei. Mä sain tämmösen kortin. Tässä on vielä toinen. Meillä on vuorossa tämmöiset kuivat mangot. Okei. Avataan ne. Tää meni helposti auki. Okei, nyt maistettaisiin. Tää on ihan 5/5. Okei, siis nyt meillä on vuorossaan lolli. Okei, missä se? Tässä. Ei tää avaudu. Nyt se menee auki. Okei. Okei. Nyt on avattu. Okei, siis mä toivoisin. Ups. No ei tässä ollut mitään. Eli maikinnasta. Mä toivoisin ton kuromin tai ton marshmallowin tai ton cinnamon rollin. Okei, siis mulla on... Okei, mä näköjään sain kuromin. Ehkä. Okei, siis mä... Okei, ekana avataan joku tämmönen. Yeah. Okei, mä sain kuromin. Kattokaa. Tommonen reppu. Se avautuu näin. Sitten mulla on... Mä sain tämmösen kuromijuomapullon. Seuraavaksi meillä on tää, en mä tiedä mitä tää on. Tää on niin lettu lätskä. Eli ohut. Täällä on jotain tämmösiä koruja. En mä tiedä mitä noi. Okei, sit avataan tää. Ei kun avataan tää viimeiseksi, koska tuolla on se kuromi. Tää on seuraava. Kattokaa tätä sepelmekkoa. Kattokaa. Ja sit mun pitää poistaa vielä tämmönen siitä. Okei, nyt on poistettu se. Okei, siis kattokaa miten se vetää. Ja sitten vaan tää. Onks tää
täällä edes mitään? Eiks täällä oo... Mitä itse? Eiku tommonen. Sitten meillä on tää. Tämmöset kengät. Tämmöset liila ja pinkit. Okei, ja nyt se kuroni. Okei, kattokaa. Tommonen se on. Tommonen hieno. Okei, nyt mä pukeisin. Okei, nyt puetaan se. Tämmönen se on, kun sillä on mekko. Laitetaan sille nyt. Onko tämä se, mitä sä halusit? Joo, mutta mä haluaisin vielä... Mä haluaisin tän enemmän, koska tää on mun lempi. Mutta ensimmäisenä kerrana, jos mä otan, niin mä haluaisin... Missä tää? Toi cinnamon roll tai sitten my melody. Ja sit mä haluaisin my melody tai sitten cinnamon roll. Okei, siis nyt puetaan sille tämmönen. Mikä tuo on? Joku... Kaulanko? Joo, kaulakoru. Sitten käsiin nämä molemmat, ottakaa mä näytän toisen. Tässä. Toinen. Okei, sitten kengät. Ekana liila. Sitten pinkki. Okei, siinä. Ja nyt mä laitan tän tänne. Meneekö tää edes sille? Okei, siis näin. Okei, siis. Nyt laitetaan tää reppu ja meneekö se sille, en mä tiedä. No, ei tää nyt mene. No ei saa olla vaan yksi käsi. Ja sitten tää vesipullo toiseen käteen. Okei, moikka!